Meillä on ollut tänään tämmönen kunnon brainstormaus, ideointi, käsikirjoitus, aamu. Meillä on tapaan tehdä semmonen niinku kirjallinen kässäri, mikä pystyy lähettämään tästä asiakkaalle. Ja sit semmonen niinku kuvallinen kässäri. Siinä on siis ideana, että pystyy sitten näyttämään näyttelijöille helposti, että tämän tyyppisiä shotteja me halutaan. Vähän tämmösiä asentoja, muita. Helpottaa kuvaustilanne tosi paljon. Siinä on kaksi oikein hyvää ystävää. Niin laitin ne tossa etiössä kommentin, että mä nyt tiedän, kun pitää sähkökameraa ollut vielä. Aina kun kuvaan luukosta, niin Mäksillä käy lapio suuhun. Sit kun ruvetaan kuvaamaan mäkeillä, niin ei mulla olekaan jäätelöä tänään. Elä, nytkin niin ei varmasti käytetä tätä kolmelle kaverille. Meillä oli 7 purkkia jäätelöä. Meillä oli 7 purkkia jäätelöä ja mäkeillä on syönyt 6 niistä yksinään nyt. Eikä ole aloitettu edes kuvaa. Ei ole kuvauksia aloitettu vielä. No niin, nyt on torstaipäivä. Tällä viikolla on tehty paljon myyntiä, pari videoa valmiiksi, tarjouksia laitettu, uutta kontaktia, hyvää drivea. Mitä? En tiedä, soittaako asiakas vai joku. Aleksi Luukkonen. Päivää. Luukkonen on hyvä tässä, kun on kuunnellut, niin on pari kertaa tullut kaverit. Hei, asiakas soittaa sitten. Ei kiitos tarvitse mitään, että...